Kuznets on noin 550 000 asukkaan kaupunki Tomjoen yläjuoksulla Kemerovin alueella Etelä-Siperiassa. Kaupunki on perustettu alkujaan kasakkalinnoitukseksi vuonna 1816, eli anteeksi 1618. Tästä pikkukaupungista kehittyi alueensa merkittävin teollisuuskeskus 1930-luvulla. Vuonna 1932 kaupunki nimettiin Stalinin mukaan Stalinskiski, ja vuonna 1961 sai nykyisen nimensä. Missä meidän Niinistö kuolet? Halo, hei. Tai ees Tarja halunnut. Milloinhan näissä on päiväys mennyt? Iskee janoa tässä niinku ruokaostoksen lomassa, niin tässä on baari auki. Joo, otetaan pari karjalaa tuosta. Kaupungista kotoisin oleva vuonna 1949 perustettu jääkiekkojoukkue Metallurg Nova Kuznets pelaa Venäjän ja Itä-Euroopan jääkiekkoliiga KHL:ssä. No niin. Se on pelipäivä täällä Nova Kuznetsissa ja joukkue on hallilla huilaamassa, eli siis hotellilla huilaamassa, ja me lähdettiin vähän Pekan kanssa katsoa paikallisia nähtävyyksiä. Juho on vähän flunssassa, toivottavasti ei mitään pahempaa, niin jäi tuohon hotellille huilaamaan. Mutta Pekka niin tämmöisenä tunnettuna patsastelijana toi meidät tämmöisen patsaan, eli monumentin eteen. Ja kerropas Peku, mikä tää on? Rauha ja ystävyyden monumentti kaikille meille rauhallisille ystäville. Siinä te kuulitte, mikä se on. On sirppiä ja on vähän kaikenlaista. Meillähän on ollut tän reissun ajan salatehtävä, että meidän pitäisi löytää Ivan Drago. No, tän lähemmäksi ei ole vielä päästy. Tässä Ivan Dragon välittömässä läheisyydessä ruvettiin kasvistoa tutkimaan Pekan kanssa, niin tässä on vähän tämmöistä normaalia, mä en tiedä mitään rikkaruohoa. Miten siitä sitten? Siinä hampuu sit kasvaa niinku ihan muina miehin. Ei tossa mun mielestä hirveesti oo plagioitu. Moi, oon avannut tänne tämmösen sivun bisnek. One Duff beer, please. Joo, eli pelin lähössä tässä ja nyt kävi niin ikävästi, että Juho on kuumeen kourissa ja joutui jäämään hotellille. Ja mä lähden sit katsoa ton pelin. Täällä on kaikenlaista häräpaket, fanituotemyyntiä ja sitten tommonen laukomispiste, missä nyt ei vielä ihan hirveä härdelli käy. Nunnakin näyttää tulevan. Onkohan nunnia ja konnia elokuvasta? Jokerifani oli siinä. Oli maalannut Jokerin poski. Tää on Orpo Oloko, ei oo Juho messissä, mutta yritetään selviytyä. Elikkä tässä on tämmöset oikein mukavat lossit meille tehty. Kännykkä mahtuu kivasti ja puinen penkki. Takana on hyvin tilaa. Paremmat pressiboksitilat kuin Novosibirskissä. Näillä mennään. Tästä on hyvä katsoa peliä. Viereen tärähti Kauton Jani, Jokereiden veskari. Pakko kysyä tästä, minkälaista peliä odotat? Ilma odotan aika hyökkäyspuolustus meidän puolelle. Maalivahti peli ratkaisee varmaan tänään paljon niin kuin aina. Kyllä se näin on. Veskari ja puoli joukkoa. Niin kuin ystäväni Manninen, joka on kuumehouruissa hotellilla, niin sanoo aina, että joukkueena voitetaan ja maalivahtia syytetään, jos hävitään. Juhalle terveisiä hotelliin, että toivottavasti kaikki on hyviä. Kanava 26. Sieltä pitäisi näkyä. On jännä, että eri kanavat eri huoneessa näyttää, mutta siellä on Henkka Karlsson. Sitten mennään. 9 minuuttia pelattu. Jani Rita laittaa Jokerit 1-0 johtoon maalin edestä. No, miltä se on näyttänyt ammattilaisen silmään? Hyvältä se on näyttänyt. Muutama nukahdus oli tossa ylivoimalla. Henkki otti muutama hyvää seimi siihen. Kosuun siirtää Jokerit 2-0 johtoon. Kerrotaan tässä vähän knoppia, eli Jani kuvaa tässä peliä. Tomaksella on tuolla takana ohjelma, johon toi videofiidi tulee, ja Tomas napsii siitä palat ja vie ne erätaululla sitten coachille, ja coachit analysoi sitten tossa erä kerralla aina erätaululla, että miltä se peli näyttää. Toinen erä on alkamassa, niin ihan pakko kysyä, että mitkä on äijän lempipizzatäytteet? 4.
Perkaleissa kotijoukkue pääsi kaventamaan. Mitäs helvettiä siinä tapahtui? Me ei olla vähän nukuttu tää koko erä alku, että ei siinä kaveri pääsi murtautumaan maaliin eteen ribani sisään. Sieltä se kavennus tuli. Ota joukkueeseesi luottopelaaja, joka on aina paikalla, kun häntä tarvitaan. Meiltä ensimmäinen 400 euron laina kuluitta ja täysin ilman korkoa 30 päivän maksuajalla. Lue lisää osoitteessa vivus.fi. Voi parkele, ne tasoitti. Se on just näin. Jos ottaisit lemmikkieläimen, niin mikä sen nimi olisi? Uskallatko lähteä hakemaan paikallisen nakkimukin? En kyllä uskalla. Jumalauta! 6 sekuntia ennen loppua! Kyllä maistuu! Kyllä maistuu! Kyllä maistuu! Se on siinä! Se on siinä! Hiki haisee. Katsotaan mikä on fiilis kopissa. Kommentit peli. Aika kova vääntö on. Paljon aaveita. Ei tehdä tästä mitään numeroa, mutta ootko laittanut huomioon, että kun liityttiin mukaan, niin tullut pelkkiä voittoja? No ei, lähetetään teidät himaan, jos hävitään, että se on teistä kiinni. Niin se on meistä kiinni. Kyllä, eikö se niin sovittu? Miten laju, jos hommaisit lemmikin, niin mikä sen nimeksi tulisi? Limanuljasta. Tuliko Joreista mieleen? Eihän Jore on limanuja. Jorehan on huikea. Herkkä. Mikä? Herkkä poika. Niin on. Hakki, jätit siihen loppuun. No, joo. Joo. Ai se meni, kato, oikein median haastatteluun. En mä, siinä kun se meni kiekko maaliin siinä vaiheessa, mä en huomannut, että siellä oli niin vähän aikaa. Mä luulin, että siinä oli vähän enemmän. Hyvin niin kuin niille liikkui jalka ja kyllä ne niin kuin aika ahtaalle meidät laittoi. Että siinä mielessä meni niin kuin vähän fiksummin. Kiekon kanssa ei vähän paremmin jalalla olisi pitänyt kyllä tuoda. Kiitos. Yksi juttu vielä. Sori, mä menin niin tylysti ohi, että mä jäädyin siinä, kun sieltä yhtäkkiä lyödään kamera naamaan. Kuulitteko, hakki jäätyi, kun meidän media tuli paikalle? Onneksi sentään jäälle ei jäädy. Tai no kyllä sielläkin tulee kyllä jäädytty aika usein. Et kyllä tänään jäätynyt. Säästelit ihan tuohon viime tippaan. Kumpi laitetaan? Toki saa itse päättää. Sori, Iltalehti ajaa nyt ennen. Menee vähän jännäksi. Otat se Iltalehti ennen meitä? Iltalehti nyt ennen KHL Whammy. Tämä on käsittämätöntä. Näin näitä medioita kohdellaan. Hakki Haakman antaa tuossa taustalla Iltalehdelle haastattelua ajoi meidän median ohi. Tää on tämmöstä tällä alalla. Katsotaan, jos saatais kohti jotkut kommentit. Olisiko Hakki meidänkin medialle 30 minuuttia? Että mitkä on äijän lempi pizzatäytteet? 4 kappaletta. 4 kappaletta? Aika paha. 3:lla yleensä mennään. Voit mennä 3:lla. Kinkku, salami, herkku siellä. Mut mä heitän siihen valkosipuliöljyyn. No se menee 4:llä. Aika hyvä, aika hyvä. Niin. Ratkaisu, 6 sekuntia ennen loppua. Joo, vähän jännäksi meni. Ei, ihan voitto. Fiilikset ihan ok. Oliko pelinä ehkä vähän niihkeä, tahme? Oli se vähän, alku oli hyvä. Alku pelatti tosi hyvin. Joo. Ja sitten kyllä me siellä tokaakin, meillä oli, siinä kävi se klassinen, että meillä oli aika hyvä tontti siinä Jormakalla ja Byyräri otti kiinni ja sitten mentiin toiseen päähän ja kolahti. Et se vähän semmoinen klassinen kiekkopeli, että hyvä paikka ja sitten oli se omissa. Et sen jälkeen sitten vähän meni semmoisessa ympäripyöreäksi. Kyllähän kaveri kova luisteli ja yritti, että siinä mielessä niinku propsit niille kyllä siitä, että kyllä. Ja sitten saatiin onneksi sit loppuun kuitenkin tapettua sit peli, ettei mennyt jatkoajalla. Mullakin oli tärkeä toi, mulla oli itse asiassa teille suora voitto pitkissä vedossa. Et kiitos vaan. 2 pelin ajan oltu teidän mukana täällä ja pelkkiä voittoa, niin uskoisitko, että se vaikuttaa jotenkin? Totta kai. Joo, ja matka jatkuu. Jatketaan sitten, nähdään kohteessa. Niin, nähdään. No niin. Jesse, saako nopeat kommentit pelistä? Saa. Kommentit pelistä. Hempet ihana voitto ja tuossa jätkien kanssa ollaan juteltu, niin hyvät joukkueet voittaa tälläkin tavalla. Oltiin tuossa 2. ja 3. vähän purjeessakin jossain vaiheessa. Tosi tärkeä voitto ja Jesse säälittää kaverin puolesta, milleen se tuli, mutta tosi tärkeät pinnat.
Kyllä. Ja tää on meillekin hyvä, koska meidät kuulemma lähetetään saman tien kotiin, kun tulee eka häviä. Tulee topi. Kyllä vähän jännitti tossa lopussa. Joo, varmaan siis teillekin aika siistiä kattoo. Joo, siis todellakin. Ja sit täytyy muuta antaa kunnia mainita. Venäläiset fanit, molemmat tuolla Novosibirskissä ja täällä, niin hurraa joukkueelle, kun on taistellut. Suomessa ei tapahdu. Ei mitään, näillä eteenpäin. Kiitos. Rupeahan tekee palauttavia siinä. Moro. Ohjelma numero Sälin kanssa iltakävelyllä ja tää tehdään joka kaupungissa. Täällä, tossa kun käveltiin tuonne pihviravintoon, niin sanoit, että kyllä sä voisit täällä asua. Oliko Karikkynä avoillit ihan tosissa? No miksei. Kyllähän tää on ihan tota... Ihan hyviä mestoja nää. No en mä tästä kyllä tiedä, onks tää niin hyvä mestoja. Tota, niin kun tossa just keskusteltiin, niin kyllä yhden vuoden kestää missä vaan. Tota, mut kyllä meillä on stadissa aika hyvä olla. Mut kyllähän te ootte tässä huomannut, että tää on jäähalli ja hotelli pelkästään. Että tää oli ihan kiva homma käydä vähän syömässäkin välillä jotain muutakin polonneesi. Joo, ei oo paarikaan kerennyt koko reissulla. Mä näin nyt valehtunut.